Kuljin kerran metsätietä reppuselässäin, niin suunnattoman marjamättään sattumalta näin. Ja siinä alkoi juuri nuori nainen poimia. Mä tiesin, että täytyy minun myöskin toimia. Sen marjasta ja kumartui ja hameen helma nous. Mun sisälläni kiehuen jo kuuma verisous. En malttanut tee selästäni heittää reppua, vaan työskentelin miehekkäästi ilman reppua. Paljana, paljana, näin perseen, joka karvat kutsuvasti rehotti. Paljana, paljana, panemaan se mua kehotti. Mä sitä näkyä en voinut kestää enempää, kun tiesin, että minun tähtihetkeni on tää. Kas ihminen ei elä ainoastaan leivästä, mua henki ohjas aloin työntää sisään seivästä. Sen marjasta ja sanonut, ei sanan sanakaan, vaan käänsi papakransa asentoon vain parempaan. En pelännyt mä jälkeläisiäkään rumia, vaan työskentelin miehekkäästi ilman kumia. Paljana, paljana, ei pitäis panna oikopäätä muukalaisia. Paljana, paljana, saa muutakin kuin satiaisia. En saanut tosin sankkeria enkä kuppaakaan, enkä edes tippuria totta tosiaan, vaan jälkeen sen kun nussin sitä ventovierasta, niin koskee, että hädin tuskin kärsin pierasta. Sen marjastajan ukko näet muijan reitit ties, ja itse sattui olemaan hän vielä metsämies. Kun orgastiseen huutoon mulla turva aukesi, niin yhtä aikaa erilaiset pyssyt laukesi. Paljana, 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 sai perseeseen, mä satsin ruutia ja rikkiä. Paljana,